lomeenasti. Oli täällä tota kesälomalla viimeis tossa tota juhannuksen jälkeen ja tein semmosen video, missä arvuuttelin, että arvaa millä kentällä olen. Se keräsi ihan mukavasti katsojia tota. Se video oli oikeita ja vääriä vastauksia. Ja tuolla näkyy kenttä oikein kyllä nätti ja tota siisti. Hyvät huoltorakennukset. Pinta hyvä ja tässä tämmönen verryttelykin mahdollisuus. Tässä vihreällä tämmönen tekonurmi, missä tota juoksentelin ja verryttelin. Tein tässä tota videoita täältä tosiaan Alajärveltä tällä kertaa. Mennään tuosta aidan ali tonne urheilukentän puolelle. Drone kuvailee, jos kuvaa. Ei tunnista mua tällä hetkellä. No. Tän varmaan uudestaan laittaa vielä ilman. Standard dolly track. No niin, eli edestäpäin kuvailee. Tosiaan niin hieno pinta, hieno kenttä. Vesihaudassa ei oo vettä. Mutta tota, varmaan kovalla käytöllä näin Alajärvi, en tiedä, olet ollut parikymmentä tuhatta asukasta, kohtuu aktiivinen seura kuitenkin. Ja Alajärvi Ankkurit on seuran nimi. Tommi Holttinen, seiväsyppä ja Antti Ihamäki, kestävyysjuoksija. Ainakin Alajärveltä on ihan kansallisen tason juoksijoita. Tässä vähän mietin, että mitä aihetta kuvailisin seuraavaksi. En oikein keksinyt, niin ajattelin katsojilta kysyä vähän neuvoa, että olisiko jotakin vinkkiä antaa. Urheiluaiheita nämä on ollut tosiaan aika paljon. Ahaa. Nyt se päätti laskeutua itsestään, joo. Se en antanut käskyä, mutta tota, drone nyt sitten laski. Tosiaan ajattelin, että jotakin vinkkiä voisi katsojat antaa, että minkä tyyppistä videota. Viime viikolla tein, tai viikonloppuna tein monta videota. Oli torstaina porrastreenit, perjantaina joku lauantaina pyörälenkki, sunnuntaina oli se polkujuoksu. Tai siis tämmönen juosten tehty, niin tein aika monta videota. Niillä ei hirveesti katsojia ollut, että onko nyt vuoden aika se, että ihmiset tekee muuta kuin YouTube-videota katsoo mahdollisesti. Semmoinen parisata ihan hyvä kävijämäärä, mutta niitä on ollut kyllä enempikin katsojamääriä. Muuten tilaajien määrä on nousussa ollut koko aika ja 700 taitaa lähestyä. Joo, niin jotakin uutta aihetta tässä tätä videolle mietin. Olisiko sulla antaa? Liittyykö se minkä tyyppiseen urheiluun, harjoitteluun tai johonkin muuhun? Ne studiolakin ei niinkään ihmisiä ole kiinnostanut. Niin sitten sitä omaa urheiluuraa käynyt läpi. Studiolätinöissä tota, ei niinkään ole katsoja ollut. Sitä omaa urheiluuraa on niissä käynyt. Ja tämmöistä historiaa ja tämän tyyppistä. Itselle ihan tärkeitä asioita, ei ehkä ulkopuolisille niin kiinnostavia vanhojen muistelut. Jos sulla olisi jotakin vinkkiä, että minkä tyyppistä videota haluat jatkossa katsella, niin pistä tota kommentteihin. Valmennusaihe. No, en tiedä, olisiko se onnistunut. Tai onnistuisiko itsellä, kun ensimmäisen valmentaja on urheilija ja tota seuraan Antero tekee vielä reeniohjelmia, mutta jotakin voisi ehkä vinkkiä antaa. Itse teinkin viime vuonna viikon juoksuvinkit videon, tai videoita, sen kolmisen kappaletta. Ja nyt se nyt tuosta lähtee, kuinka hyvin kuvailemaan poispäin täällä Alajärven kentällä. Kuvataan tähän toiseen kameraan samaan aikaan. Saadaan vähän jo kahdella kameralla materiaalia tästäkin lyhyestä dronen lennosta. Ja noin takas tulee.
Elikkä minkälaisia toiveita olisi? Lisää drone-videoita, lisää juoksupyöräily, jotakin muita. Saa toivoa tai esittää toiveita. Aina jotakin kehitettävää toki on ja vähän erilaisia pyrin tekemään, en samanlaisia videoita. Tuolla Alajärven pururadalla yritin tehdä sitä, siis teinkin reippaan lenkin. Kävin katsoa Stravan kautta, että siitä löytyisi semmoinen kierros, se ei varsinainen segmentti, mutta joku muukin on siellä juossut. Se oli 8 kilometriä. Siirsin sen tosiaan kellolle tänne. Siellä ladatuista sitten sain sen sieltä päälle. Vähän niin kuin viime sunnuntaina niin lähdin sitten seuraamaan sitä reittiä. Mutta niin vain kävi, että tää sitten ei ollut tää ei sitten toiminut riittävän hyvin tää ohjeistus, että mistä pitää kääntyä. Ja se on aika söhöröinen se reitti, niin eksyin tän läheisten väärään suuntaan ja se ei sinänsä onnistunut toi 8 kilometriä juosta just sitä ohjattua reittiä. Tarkoitus oli, että vedän sinne pohjat ja haastan Antti Ihamäen sitten juoksemaan, joka on Alajärveltä kotoisin, joskus vähän kovempaa. Ei onnistunut sinänsä tää treeni, mutta minkälaisia kokemuksia teillä on näistä Garminin näistä alatuista ja toteutetuista treeneistä, että kuinka hyvin on teillä onnistunut. Tässä tosiaan on niin joku pururata, niin aika semmoista teknistä tai silleen paljon kapea ja on mutkia ja kaikkea muuta, niin se ei tosiaan toteutunut niin kuin olin suunnitellut. Ja ehkä pitäisi syksymällä vielä uudemman kerran tarkemmin lukea karttaa etukäteen ja sitten olisi voinut kyllä seurata tästä. Tässähän karttaa, niin olisi voinut seurata sitä reittiä tarkemmin. Nyt mä luotin siihen, että se kertoo, että milloin kääntyy oikealle, milloin vasemmalle. No ei sitten onnistunut ja en sitten saanut sitä 8 kilometriä suoritettua. Reinin sain tehtyä 150 sykkeillä, siinä 40-20 hujakoilla noin vauhtien puolesta. Että kunnossa on vielä parantamisen varaa, mutta ihan hyvä reinin sai vauhtikestävyyden treenin tehtyä. Mutta sitten taas se, että olisin Strava-segmentin tehnyt tai joku muukin, eikä se Ihamäen Antti olisi voinut sitten myöhemmin lähteä tekemään, niin en siinä onnistu. Mutta tämmöistä niin kelloasiaa ja Garmin-asiaa sitten vielä tähän loppuun. Kiinnostaa aika tämmöiset jutut, tekniset asiat, niin voit vaikka siitä antaa kommenttia tai mielipidettä. Muuten niin hyvät päivän jatkot YouTube-kanavan seuraajille. Morjesta!